No tämmönenkin voidaan heittää sen pakettiin. Nyt tulee iso Näkyykö paukku. paremmin? Näkyy. Asia! Siinä on yksi henkilö. Siinä on numero 2. Vittu tää on ihan täynnä jotain vittu Siinä on kiinareet, sun muuta kissanpyörää tai ympäristö. Näkyykö täällä tonne alalla? En mä tätä pakettia heitä, mä heitän näet mitkä mulla on taskussa. Noniin. Siinä on Kiinareita. kiinareita ihan hemmetisti. Lähemmäs 100. Pistään toiset 100 vielä. Paketti mukana vaan. Sitten vähän pistää kissanpyörän kanssa. Se on se reppu pois siitä ehkä. Joo. Tässä on yksi räjähtämätön, pistää se sinne niin vaan. Tuossa, kato. Ultravälleitä. Ultravälleitä. Pistää toi tohon hetkeksi. Tää taskuu. Siinä. Lisää ultravälleitä. Ja koko paketti. Tästä tulee kiva paukku. Sit vittu lähetään. Ei täällä ei heitä tohon samaan kohtaan. Vittu keskus satana. Kortsut irti siitä niin. Tää jäätyy vähän niinku läpi. Vähän pitää No, tulla sama. muuta. Sinne meni. Kaikki roskat samalla Just ettei jää. sopivasti joku ajaa autoa tuolta, sit kun ne ollaan... Noniin, lisää muuntoraveleita. Lisää muuntarveleita. Sinne. Katsotaan mitä siellä nyt. Siellä on kivasti paskaa nyt. Muuntoraveleita. Lisää meni. Muuntoraveleita. Ja muuntoraveleita. Ei siellä olisi mitään muuta mitä sinne laittaa. Holy Kai toi riittää. Noniin, kuvaa sitä. Näkyykö hyvin? Kuvaa sieltä vähän lähempää. Näin vähän kauempaa kyllä mennään kuin vamma. Noniin, mun tänne kuvaa vielä menty paukut. No niitä tytunta, eiku mitä ne oli? Kuningaspaukku. 2 kuningaspaukkua. 2 kuningaspaukkua. Noniin. Nyt joku tulee just sopivasti. Ei mitään, mä katon täältä. Vittu! Oh shit! Kuvaa! Juu. Loppu. Mitäs vielä räjähtää? Tuleeko popcornista? Ei tullu. Pitäisikö ne molemmat tulos sieltä? Joo, no meni ylöspäin. Toinen läs Marko hanskojen viereen. Niin tuohon. Tossa se oli. Ai joo. Vittu mun kissanpyörä ei oo mitään virkaa. Ei edes räjähtää. Ei liikaa kantti pistää, ei kaikki räjähtää. Vittu. Ne sama. Näytetään sinne vaan, lähdetään pois. Muu ehjät kissanpyörä. Ota takas. Haluuks joku? Kissan. Täällä on kiinari. Kiinari. Nyt ei se oo... Vittu siellä on kiinareita. Helvetin kaikki ehjä. Pistää vielä 1 kuningaspolkku. Se on tuppua. Mulla on ainakin taskusumaa. Tuolla. Pistä 3 kerralla. En mä saa sytyttyä. Markus sytyttää yhden. Markus, tuu sytyttää 1. Se pitäisi olla aika saman aikaan syttymään. Multa loppuu raketti. Mikä hakee lisää? Seuraava räjähtää Ei toi mulla oo saatana kissanpyörää. putki. Ei se mitään. Tipustakaa ne silleen alaspäin tonne ne kuningaspalkit, et se räjähtää niin vasta. Niinpä. No niin, koska tässä saatana. Se joo, ootko. No ei tuu tänne saatana. Vittu onko siellä pelkät autoja. Noniin, siinä on taas kuningaspalkku. Mä Tää en on, viittinytkään räkästä sinne. Niin kastuu. Niin tumppujen päällä lentää palaa. tää on Try 2. Kas kuningaspalkkua taas. Otta lähtee. 3, No niin. Pistikö se 2, 1, nytten. Oota. Voi vittu! Popcornit! Tehdään se ulos sieltä. Kato mikäs paukku mennä kuva. Kyllä heitä ihan Kaikki tää noita. Ihmettää. ei. Kaikki menee ulos! Kuitenkin jokin muualla vaan. Joo, ehkä muualle lähdetään tän jälkeen. Kuis kusee? Se on
ihan ehjää kiinareita vielä. No vittu, poimi siitä sisään. Ne räjähtää. Se räjähti kyllä vielä. Täällä on niinku... Ulos sieltä. Täällä on niinku näitä mitä helvetin muun travelleiterakin ihan saatanasti. Se oli jätkä meni vähän lähemmin. Kyllä tässä olisi vielä ehjä. Onko se On niiksi lämmitettyjä vaan. Nyt lähetään.